Turkkilaisen saunahistoria ulottuu tuonne 1300-luvulle ja se on lähtöisin tuolta Lähi-idästä. Ja sulttaanin haaremin naiset kävivät yhdessä kylpemässä ja se oli tämmöinen sosiaalinen tapahtuma. Ennen kaikkea sosiaalinen tapahtuma. Turkkilainen saunakulttuuri on hyvin erilainen kuin suomalainen saunakulttuuri. Eli siellä ei ole mitään tämmöistä kiuasta siellä hamamissa ja siellä mennään makaamaan tämmöisen marmorikiven päälle. Ja siellä on tämmöistä höyryä ja höyryssä ollaan ja uimapuvut päällä. Alastomuus ei kuulu turkkilaiseen saunaan. Eli aurinkomatkojen lomaohjelmaan täällä Belekissä kuuluu hamam ja se kestää noin pari tuntia. Ja sinne mennään, hotelleilta tulee kyyditys hakemaan ja kiertää nämä meidän hotellit 3 kertaa päivässä ja tuo sitten myös takaisin hotelleille. Ja hinta on 18 €. Ja siihen sisältyy niin, että ensiksi tietysti mennään sinne pukuhuoneisiin ja otetaan uimapuvut mukaan. Pyyhkeitä ei tarvita. Sen jälkeen naiset ja miehet menee uimapuvuissa sinne hamamin sinne saunaosastolle ja makaamaan sinne marmorikivetykselle. Sen jälkeen tulee pesijät. Yleensä naisilla on naispesijät ja miehillä miespesijät. Ja kuurataan sitten oikein päästä varpaisiin tämmöisellä hieromakintaalla. Sen jälkeen kaikki käy siinä suihkussa, eli tämän marmorikivetyksen ympärillä on tämmöisiä suihkulähteitä tai ihan suihkuja, joilla jokainen käy sitten itse peseytymässä. Sen jälkeen nämä pesijät vielä vaahdottavat jokaisen päästä varpaisiin ja ihan hiuksia myöten. Sen jälkeen mennään viilentymään. Nämä pesijät laittavat jokaiselle pyyhkeet päälle ja mennään juomaan teetä hyvin turkkilaiseen tyyliin, usein omenateetä. Ja siinä saadaan vähän sitten viilentyä tämän hamamin jälkeen. Jos joku siihen haluaa sitten vielä hierontaa, niin mahdollista on mennä hierontaan ja siinä saa tämmöisen mukavan öljyisen kerroksen ihon pinnalla.